Terve! Moikka! Pikkunen julkaisutauko ollut meillä tuossa, kun sattui olemaan sen verran paljon kaikenlaista tilausta, että piti tehdä tuotantoakin välillä. Ja mukavaa, että olet tullut taas meidän vlogien pariin. Missäs me nyt ollaan? Nyt ollaan täällä Pellonkuppeessa Kattilankoskella. Aivan mahtava koski. Tämähän on Torniojokea, yksi Torniojoen suosituimmista lohestuspaikoista. Ja upea, pikkusen jäähilettä menee siellä jo ja alkaa talven sesonkin kohta olla lähettyvillä täällä Kyllä. Lapissa meillä. Mitäs meillä on tänään ohjelmassa? Tästä ajellaan sitten kohti Kilpisjärveä. Ja Kilpisjärvellehän on aina ollut mukava mennä ja nyt tälläkin reissulla on mukava lähteä katselemaan, että kuinka se talvi on koskettanut siellä tunturimaisemia. Päästään kohta saanan juurille ja ehkä saanalla on jo vahvempi lumipeite kuin täällä tällä hetkellä. Meillä on Kilpisjärvellä semmonen uusi tuttavuus kuin Kilpisjärven tunturimajat. Joo, ei olla siellä aikaisemmin vielä käytykään ja nyt on mukava lähteä katsomaan porotaloutta. Kyllä, Kilpisjärven tunturimajathan on sellainen perinteinen porotila, missä on Nils-Matti Vasara. Joo. Ja hän on poromies 12 sukupolvessa. Kyllä. Mietipä, siinä on muutama suopunginheitto takana. Kyllä, siinä on ihan varmasti. Ja mikäpä olisi mukavampaa tälläkin reissulla päästä näkemään ihan sitä oikeaa perinteikkäistä lappilaista poromiehen elämää. Kyllä, Nilsistä muuten on hieno video, vaikka voitte käydä se katsomaan tuosta noin. Se on mukava mies ja hänellä on siellä myös mukava emäntä porotilalla. Miia Aittalaakso on siellä meitä varmasti tänään vastassa ja hienoa käydä tutustumassa heidän mahtaviin puitteisiin ihan siellä saanan juurella. Lähdetään katsomaan, mitä Kilpisjärvi näyttää. Niinpä niin. Ollaan saavuttu perille ja vähitellen asetettu tänne mökkiin ja olisi tarkoitus laittaa vähän tulta ja tunnelmaa. Ainakin puitteet on kohdillaan. Kilpisjärven tunturimajalla vietetyn yön jälkeen lähdimme tutustumaan Nils-Matin ja Mian porotilaan, minne he rakensivat joulukuussa avautuvaa lasi-iglukylää. Nyt pääset näkemään jotain, mitä harvoin näkee, eli huipputason matkailukohteen rakentamisen kulisseja. Ollaan täällä Nils-Matti Vasaran porotilalla ja tässä olisi nyt tarkoitus lähteä vähän Mian kanssa katselemaan, että minkälaisia projekteja täällä on nyt sitten kasvamassa. Ja oikein mukavan näköistä. Luontohan tietenkin puhuu omasta puolestaan. Peerajärvi siellä takana. Niin, Peerajärvi. Kyllä. Montakos lasi-iglua tähän on tulossa? Tai kotaa? Niin, kerro. 4. Nyt tällä hetkellä joo, mutta sitten myöhemmin lisää. Joo. Milloinkas tämä on suurin piirtein tarkoitus olla? Jouluksi pitäisi nyt valmistua ensimmäisten, että Joo. katsotaan kun käy. Niin. Niissä käy. Joo. Ja maisemahan on jopa minun mielestä, vaikka on asunut täällä vuosikausia, niin aivan ihan tykätään itse. Kyllä varmasti. Ja Onko mitä nämä vaarat tai tunturit on tässä? Tossa on Peeravaara tässä suoraan edessä, toi iso. Mukkavaara tuossa vasemmalla. Niti on rakennuttanut tämän talon 30 vuotta sitten tähän paikkaan. Joo. Suku hoitanut poroja tällä alueella jo satoja vuosia. Hän on 12 polvessa poromies olemassa. Tällä alueella he on paimentanut aina. käydäänkö katsomassa tuolta sisään? Käydään vaan. Käydään katsomassa yhtä, mihin on tehty jo lattiat kaakeloitu ja kylpyhuone. Niin pikkusen näkee sitä. Päivää. Saako tulla? Niin. Hieman keskeneräistä, mutta mahtava päästä välillä tutustumaan projekteihin. Lattiat on saatu paikoilleen ja tässä ilmeisesti sähköjohtajavetelet. Kyllä, se Seiniin. on tässä sähköistys on menossa Joo. parhaillaan johdossa asioita. Tämä on laminaattia vai? Ei, se on laatta.
Täällä on vesikeltainen lattialämmitys ja laatta. Vähän semmonen, no se näyttää ehkä lampulta tai laminaalta, Niin. kuka kattoo miten sitä sitten. Katot tulee tervaleppää, seinät tulee semmoista Siparilan sellaista sisustuspaneelia, vähän bling-blingiä. Mä voin näyttää teille, koska siitä Joo. on montaa mieltä sitten. Ja Täältä voisi hienosti revotulia katsoa tuolla Joo. Peräjärvellä. sänky tulee siihen nyt Niin. sitten tähän keskelle. Ja Joo. tässä voi sitten makailla ja katsella. Niin. Ja näihinhän tulee ihan kunnon kylpytila. Kyllä. Elikkä minä halusin tehdä tällaiset korkeakiiltoiset mustat mosaikkilattiat ja sitten tommoset kiiltävän valkoiset seinät. Keittiöhän tähän ei tule. Se oli se ruoka. Ruokahomma, niin ruoka-aamiainen illallinen kuuluu sitten se majoitus. Tuolla kodassa sitten palvellaan ihmisiä ruoka-asioissa. Kyllä. Meillä on aivan ihana Salvoksen saari, siis siellä on niin hyvät löydyt. Joo. Sinne vaan. Tässä on semmonen pikkunen tupa, jossa on takka ja mukava sänky ja mukavasti tuomassa tommosia luonnonläheisiä materiaaleja on tuossakin käytetty, että pellava tyynyjä on tuossa ja saunan puolelta löytyy sitten tämmönen ihana luonnonvalolla täyttyvä tila. Seinät on tietenkin maalattu tyylikkäästi mustaksi. Saunan seinässä on Tikkurilan piki. En muista numeroa. Joo, Mutta siis Tikkurilan värikartissa semmoinen Joo. piki. No. Niin kuin ulkonakin. kyllä. Ja sitten on perinne haapalauteet. Joo, Salvoshan tekee näitä ihan siis asiakkaiden mittojen mukaan. joo. Tuo paikalle sitten. Hauskat tuolit, siis aika kiva. Onko ne joku designista vai onko ne ihan... Istumisergonomia tässä. Siis tää on tämmönen ecofood. Joo, Eli nää on Siperian lehtikuusta nää tuolit, nää on tässä huoltovapaat. joo. Terassi on kans Siperian Joo. lehtikuusta, että se on semmoinen se. Tässä sopivassa kulmassa kun on, niin voi nähdä tähtitaivaan ja revontulet ja kuunnella luonnon ääniä. Siis tässä on itse asiassa, tässä on käyty jo niittyä tässä järvessä. Ulkomaalaisethan tätä kovasti ihmettelee, että tässä oikeasti veden päällä voi kävellä. Niin. Nyt vois muistella ehkä. Kato miten rohkea mä oon. Niinpä. Ja Taniakin. Katsotaan paljon jäätä on. Se on aika paljon. Täällä on oikeesti jäätä. Täällä on 15 senttiä jäätä. Ensimmäinen lumijönkä. Kaveri! Ai, koira tuli sieltä. Tule sisään, täällä on lämmin. Toi on ihan lämmin. Täällä on siis myös täällä lattialämmitys. Joo. Eli tää on aina lämmin tää kota. Ei tarvi käyttää tätä niinku lämmitykseen. Ja se Tää on on- niin iso. Tiedätkö aivan mahtavaa, kun tulevat tätä pakkasesta porukkaa, niin se on heti lämmin. Niin onkin tosi kiva. Kato, nyt täällä on sitä Siparilan sisustuspaneelia, Joo. mitä tulee tonne seiniin. Kun siihen osuu valo. Kyllä. Kato Ihan näitä. pakkas aamun. Niin, pakkasaamun tällainenkin. Niin tähän jakaa mielipiteitä kovasti. No varmastikin, mutta Mutta mun täytyy sanoa, että mä kyllä henkilökohtaisesti tykkään. meillä on ollut tosi kiva päivä viettää täällä Nilsmatin porotilalla tänään ja tässä nyt päivän puitteeksi porokki on tullut tuolta luonnosta takaisin tähän omalle tutulle ruukintapaikalle syömään ja ihan vaan ajattelin, että jos saataisiin vähän lähempääkin tuttavuutta näiden porojen kanssa, mutta voi olla, että ne vähän säikähtää. Tässä on ollut hirvailla kokoa. Joo, se lihapaino oli siis yli 100 kiloa. Joo. Sopisiko tämmöistä? Kyllä, tuommoiset sarvet sopii kenelle hyvänä. Miten se päivä on mennyt? Ei päivä mitään istuttu möllissä. Niin. En tiedä, päivä. Mitä sä oot siellä käynyt?
kävin ajamassa tuon poroilon ympäri. Niin. Tokan ympäri. Onks tää hyvä? On se. Oliko siellä kaikki kunnossa? Näytti siltä, että olisi. Se on jännä, että ne pysyy tavallaan tuolla aidan toisella puolella, vaikka sitä aitaa ei siinä ole. Jotenkin Ei ne kun ne rehut ne sitten. Niin. Niin No ja siinä sitten. sellainen laatikko. Ne Siinä on lähtee, rehuja. jos ei ole rehuja, ei ne jää tähän. Joo. Ne ole tässä, jos ei ole rehuja. Kolmas päivä Kilpisjärvellä on avautunut kaunis auringonpaisteessa ja Saana Tunturikin on saanut tänä päivänä vaaleanpunaisen huntusat Tunturilaen harjanteille. Meillä alkaa reissu tulla tältä osin päätökseen ja tahdomme oikein lämpimästi kiittää Miaa ja Nils-Mattia, kun ollaan saatu tulla heidän tiluksiansa tänne kuvailemaan. Mikäli sinäkin haluat seurata meitä jatkossa, niin käy tilaamassa tuosta kanava ja kellon painikkeesta saat ihan ajallaan meidän tuoreimmat uutisemme. Oikein mukavaa talven odotusta ja nähdään. Moikka!